Ja näillä viidellä opilla me ollaan oikeastaan tultu siihen pisteeseen, missä me ollaan nyt. Mulla on tässä tämmöinen lyhyt video niillekin, joiden meidän palvelu ei ole tuttu, niin tämä video toivottavasti näyttää sen saman kuvan, mitä mä oon ehkä pystynyt piirtämään teille tästä meidän tavasta toimia ja meidän matkasta rakentaa tätä kulttuuria ja tätä tuotetta. Kurkataan tämä vajaan minuutin video tähän väliin. Näin. Tällainen palvelu me ollaan. Ja tällä hetkellä, jaha, 5 minuuttia, selvä. Tällä hetkellä me ollaan sellaisessa tilanteessa, että meillä on tosissaan studiot Lontoossa, Hongkongissa ja Espoossa. Tosiaan kauhean jotenkin kiva kirjoittaa se vaikka Helsinki, niin kuin me yleensä kirjoitetaankin, mutta jotenkin se on söpö, että siinä lukee Espoo. Me ollaan edelleen siellä. Lontoo valikoitu totta kai tämän ajan takia, niin kuin tuossa aikaisemmin sanoinkin. Ja joku voisi ihmetellä, että miksi ihmeessä Hongkong? No Hongkong tuli oikeastaan siitä, että kun me lähdettiin miettimään, että mikä tämä meidän tuote on, niin meillähän oikeastaan sillä fyysisellä sijainnilla ei ole mitään merkitystä, niin kuin sanoin jo tuossa aikaisemmin. Mutta sillä on, että millä aikavyöhykkeellä me ollaan. Ja kun me katsottiin, me otettiin maailman kartta aikavyöhykkeineen siihen A3:na siihen pöydälle ja katsottiin, että okei, Hongkong. Tuolta me pystytään tarjoamaan tunteja, jotka toimii itärannikolla ja länsirannikolla USAn puolella ja Aasian alueelta keitraa aika hyvin ja myöskin Eurooppaan. Eurooppaan pystytään laajentamaan sitä tuntitarjontaa. Ja me todettiin, että okei, Hongkong, Singapore, jonnekin sinne meidän olisi hyvä perustaa studio. Ja Hongkong valikoitu oikeastaan siksi, että sinne oli älyttömän helppo perustaa yritys. Että terveisiä vaan vaikka Suomelle, että tällä tavalla ne ihmiset tekee päätöksiä, mihin maahan ne perustaa firmoja. Että Hongkongissa firman perustaminen kesti 2 tuntia ja meillä oli 2 päivän päästä studio siellä pystyssä. Ja tällä hetkellä meillä on Hongkongissa yksi työntekijä, joka pyörittää sitä meidän studioa siellä ja meillä on siellä noin 15 opettajaa. Lontoossa meillä on tällä hetkellä työntekijöitä 4 ja siellä on myös saman verran sellainen 20-30 opettajaa, jotka freelancereina pitää meille niitä tunteja. Ja sitten meidän Espoon studio, me päästiin muuttamaan pienien rahoitusten, kun me saatiin vähän rahoitusta, niin me pystyttiin muuttaa sieltä kerrostalon kellarista, Matinkylästä, vähän isompiin tiloihin. Ja nyt toi kuva, mitä tuossa äsken näkyi tuossa videolla, niin on meidän Espoon studiolta. Meillä on käyttäjiä 50 maasta, joten voidaan kai sanoa, että siinä mielessä me ollaan jonkunnäköistä menestystä saatu, että me ollaan pystytty oikeasti kansainvälistämään ainakin jonkun verran jo tätä palvelua. Me voidaan sanoa, että me ollaan globaalisti available ja meitä pystytään käyttämään ympäri maailman. Ja sitten yksi semmoinen niin kuin datamittaristo. Meillä on valtava määrä dataa niin kuin nykypäivänä. Kaikki, jotka te olette markkinoinnin kanssa tekemistä, tiedätte, että dataa tulee niin paljon, sitä tuo ovista ja ikkunoista ja kaikki puhuu big datasta ja dataa kerätään sieltä ja täältä. Aika usein, en tiedä onko teillä, mutta jopa meilläkin on niin, että aika usein se data vaan kerätään ja sen jälkeen niin kuin se jää analysoimatta. Ja me päätettiin aika aikaisessa vaiheessa, että me keskitytään yhteen meille kaikista tärkeimpään mittariin. Ja se on meidän asiakkaiden käyntitiheys, koska me uskotaan siihen, että jos asiakas sitoutuu meidän palveluun, se maksaa siitä joka kuukausi sen 10-20, riippuen minkälainen tilaus siinä on, jos se käyttää sitä, niin se on tyytyväinen asiakas, se kertoo siitä kavereille, se kertoo siitä sosiaalisessa mediassa ja se maksaa mielellään jatkossakin sen. Jos se ei käytä sitä, niin näin ei tule tapahtumaan. Ja sen takia se käyntitiheys on ollut meille semmoinen menestyksen indikaattori, mittari numero 1. Ja me voidaan ilokseen sanoa, että meidän käyntitiheys meidän ostavien asiakkaiden keskuudessa on 3, joka on kenellä tahansa, jos on liikuntapalveluista kokemusta, niin jos me ette Satsiin ja Elixiaan kysyä, paljon niillä se on, niin se on jotain 1 ja 1,5 välillä. Näin. Meidän iso unelma on tarjota hyvinvointia kaikille. Siitä se oikeastaan se kaikki lähti, siitä isommasta ajatuksesta, että kaikki haluaa voida hyvin. Ja jos me pystytään tällä palvelulla tekemään mahdollistamaan se niin monelle ihmiselle kuin mahdollista, niin sitten me ollaan onnistuttu jotenkin siinä meidän niin kuin missiossa, mitä me halutaan tehdä.
me lanseerattiin appi, josta olikin tuossa puhetta viime viikolla globaalisti, ja ollaan tosi onnellisia sen saamasta vastaanotosta. Aika näyttää, tuleeko meistä suuri menestystarina, mutta täytyy sanoa, että päivääkään en ole katunut itse hyppäämistä pois, ainakin hetkellisesti isoista pyöristä startup-uralle, ja oppi on aivan valtavaa, mitä siitä saa. Tämä matka on ollut tosi mielenkiintoinen, ja toivottavasti se jatkuu vielä pitkään. Käykää lataamassa meidän appia, kokeilkaa ja olkaa meihin rohkeasti yhteydessä. Muuhun voi olla myös yhteydessä yhteistyöehdotusten tiimoilta, mutta myös asiakkaina me halutaan kuulla, että mitä mieltä te olette meidän tuotteesta. Kiitos. Kiitos. Kiitoksia. Tosi mielenkiintoista kuulla. Kiitos kyllä vähän siitä, että missä mennään. Mulla on itsellä ollut semmoinen kiva tilaisuus siinä mielessä, että olen sivusta seurannut tämän palvelun syntymää sieltä ensimmäisestä pöhköistä ajatuksista lähtien sitten siihen, missä tämä nyt on. Tosi mahtava kyllä nähdä, että tässä tilanteessa ollaan. Ja tosiaan kun sanoit justiin siitä, että ehkä on aikaista puhua menestyksestä, mutta en tiedä, miltä tämä teidän mielestä näyttää. Aika hyvällä mallilla joka tapauksessa. Täällä oli joku kysymys tullut, tuossa kysyttiin vähän noista apseista semmoista, että kun teillä esimerkiksi tässä on App Store nyt mainittu, niin oletteko rakentanut myös muille käyttöjärjestelmille näitä palveluita vai onko ollaan siis meillä on Android-suunnittelu meneillään, mutta täytyy muistaa, että me toimitaan aika pienellä tiimillä, että monille tulee yllätyksenä, että vielä helmikuuhun asti meitä oli yrityksessä 4 ihmistä ja nyt meitä on jopa 8. Että tällä tiimin voimin, kun tätä maailmaa vallotetaan, niin kaikki ei käy kädenkäänteessä, mutta suunnitelmissa on ja toivotaan, että saadaan. En uskalla aikataulua sanoa, mutta tässä ihan lähiaikoina ulos. Toinen kysymys tulee mieleen sellaista aiheesta, että en ole hirveästi nähnyt itse niin kuin Jooga ja Komin mainontaa missään esimerkiksi Hesarissa tai Etlarissa tai muissa medioissa. Niin millä tavalla te pidätte meteliä itsestänne ja onko palvelu itsessään jo mainontaa vai miten te teette tämän? No me uskotaan ihan kaikista eniten siihen suositteluvoimaa. Eli kun me tehdään hyvää palvelua, kun meillä on toivottavasti tyytyväisiä asiakkaita, ne kertoo kaverille. Se on se kaikista paras markkinoinnin muoto, mitä me voidaan saada. Ja sen jälkeen tietysti, kun me ollaan digitaalinen palvelu, niin on ehkä luonnollista, että me ollaan digitaalisissa kanavissa. Me ollaan testattu aika paljon kaiken näköisiä. Meitä on voitu nähdä flyereissa, eri juoksutapahtumissa ja kaikissa muista, mutta ne kuuluu ehkä siihen oppiin numero 1, että ne ei toiminut. Että me painettiin 4000 flyeria ja saatiin yksi asiakas, että me oltaisiin yhteen tapahtumaan, niin me oltaisiin voitu saada se asiakas vähän helpommallakin. Ja on mahtava nähdä kyllä tällainen tapaus, missä jotenkin ehkä tämä toivottavasti tuo muillekin vähän ajatuksia siitä, että kaikki on mahdollista, että se oma pieni idea siellä, joka ei välttämättä olekaan niin pieni, kun se saa ympärille ihmisiä, jotka siihen uskoo, niin maailma on kyllä täysin auki tänä päivänä. Tuleeko mieleen kysyttävää sieltä yleisön joukosta, niin kuutio lähtee täältä kiertämään. Terve taas, Emilia Mäki. Täältä kysyy Pia Maaraselta. Mieletöntä nähdä sut kertomassa joogaajasta. Mun kysymys tulee tällä kertaa, milloin joogaaja lähtee yritysasiakkaisiin? Nyt olet ollut kuluttajabisneksessä ja vahvasti kansainvälistynyt, mutta milloin me nähdään teidät silleen, että yritysten urheilutiimit ja muut on joogaajan tunnilla? No itse asiassa meillä on jo yritysasiakkaita aika paljonkin, mutta me tarjotaan niille ihan samaa palvelua, mutta ikään kuin tämmöisenä niin kuin kimppadiilinä, eli jos isompia määriä kertatilauksia tehdään, niin pystytään tulemaan sitten hinnassa vastaan. Se meidän palvelu oikeastaan, tai meidän tuote, kun sen ydin on siinä, että se kulkee sun taskussa, missä ikinä sä ootkin, niin se olisi jotenkin hassua rajata se ehkä vaikka työpaikalle, ja kun moderni työelämä nykyään ei tarkoita sitä, että sä oot ehkä siellä työpaikalla, vaan just sitä, että sä voit etätyöpäivän lomassa tehdä vaikka sen joogaharjoitteen, niin oikeastaan meillä on jo sellainen tuote siihen, että me ollaan ihan valmis yritystuote tällaisenaan. Että se oikeastaan se kysymys siinä on, että lähdetäänkö me aktiivisesti tekemään yritysmyyntiä, ja siihen se on semmoinen, joka on meillä sivujuonteena koko ajan ja viikoittain esillä, mutta toistaiseksi me ollaan päätetty edelleen resursseihin viitaten, että saadaan tämä kuluttajatuote kondikseen ja sitten katsotaan, mitä me sille tehdään. Mutta meitä on lähestynyt aika moni yritys ja meillä on tosi mielenkiintoisia pilottihankkeita erinäköisten yritysten kanssa ja ollaan toki niihin valmiita lähtemäänkin, että Emilia vaan yhteyttä ja eiköhän tehdä pikku diili.
Ja eikö totta, että kyllähän ne kaikki kuluttajatkin on jossain töissä, että sitä kautta sitä markkinointia sinne yrityspuolelle myös tulee? On, ja me ollaan hirveän hauskoja huomattu, että silloin kun esimerkiksi yrityksessä on moni, jotka käyttää meidän palvelua, niin siinä on aika hauska sellainen niin kuin team building niin kuin työkaluna myöskin, että ihmiset suunnittelee, että millä tunnille sä meet tänään. Ja sitten kun meillä on myös tarjolla tällaisia taukojoogatunteja, että meidän kaikki tunnithan ei ole niin kuin 60 minuutin joogaharjoituksia, vaan meillä on esimerkiksi 15 minuutin taukojooga, jonka sä voit tehdä sun työpisteellä. Me ollaan tietysti näitä meidän yrityksiä, kenen kanssa ollaan pilotoitu, niin heitä ollaan rohkaistu, että joku avaa sieltä vaan läppärin tai tabletin ja rupeaa tekemään harjoitusta, niin siihen ehkä tulee semmoista kivaa pöhinää ja se luo myös sitä tiimihenkeä. Lisää kysymyksiä löytyykö yleisön joukosta? Irva, Monsterilla tällä hetkellä töissä. Me ollaan entiset työkaverit Hartwallilta. En tiedä muistatko, mutta moi. Muistan, moi. Moi. Mä olisin kysynyt, missä on se tavallaan live-tunnin voima, eli miksi just live-tunteja, miksei nauhoitteita? Onko kuluttaja enemmän innoissaan siitä, että siellä on oikea ohjaaja paikalla? Ja se live-tunnin voima on varmaan just siinä semmoista ihmiseltä ihmiselle, että siinä on hyvin erilainen fiilis siinä live-tunnissa kuin semmoisessa niin kuin nauhoitteessa, jossa kaikki sujuu täydellisesti ja se liikesarja on loppuun asti hiottu. Siinä on voinut ottaa 100 ottoa ennen kuin on saatu se täydellinen nauhoite. Se tilanteen aitous ja se tilanteen rososuus tekee siitä kiinnostavan. Se ohjaaja saattaa kaatua, kun se tekee jotain vaikeaa asanaa. Se saattaa sekoilla sanoissa. Ja sitten taas vastaavasti, tämä meidän tuotehan toimii niin, että kuluttajat voi halutessaan laittaa sen kameran päälle tai olla laittamatta kameran päälle. Mutta niillä ihmisillä, joilla on se kamera päällä, niin siellä saattaa olla, että niiden lapset pyörii ympärillä tai koira on tunnilla, niin opettaja saattaa kommentoida, että hei, hauska nähdä rekkukin täällä taas tänään. Että siinä tulee semmoinen ihan erilainen lämpö ja aitous ja rososuus siinä live-kokemuksesta. Ja toki meidän kaikki tunnit on saatavina myös tallenteina, mutta ne tallenteet on niitä tuntitallenteita. Eli jos katsot sitä tallennetta, niin sä kuulet siellä ne live-tunnilla tullut kommentit, jolloin sä ehkä voit jopa unohtaa, että sä katsot tallennetta, vaan susta tuntuu, että sä oot ihan oikealla tunnilla. Että kyllä vastaukset sun kysymykseen, että kyllä siinä niin kuin arvo on, ja kyllä meidän kuluttajat arvostaa sitä nimenomaan sitä mahdollisuutta saada ihmiseltä palautetta. Että se on digitaalinen palvelu, missä toisella puolella on aito ihminen. Kiitos, mä aion kokeilla tätä. Vielä tulee mieleen tästä kuuntelemisesta, kun sanoitte, että kuuntelitte asiakasta aika paljon tässä kehitysvaiheessa, niin mulla on sellainen tunne, että kuuntelette koko ajan, että siitä esimerkkinä varmaan on myös nämä muut lajit, joita on ilmestynyt sinne teidän lajivalikkoon. Joo, kuunnellaan. Me saadaan tosi paljon, itse asiassa mikä on ihanaa, meillä on hirveän aktiivinen asiakaskunta. Me saadaan paljon Facebookin kautta palautetta, me saadaan suoraan meidän asiakaspalveluun ja ehdotuksia tunneista ja meidän on hirveän helppo testata sitä, että me pistetään sinne joku tunti ja sitten me katsotaan, käykö siellä kukaan. Mm. Jos ei käy kukaan, niin me otetaan se pois. Että kyllä ollaan tuotu nimenomaan tämmöisiä trendilajeja, kun jotain barretoneja toivottiin tuolta UK:sta, niin se me otettiin valikoimaan. Ja sitten erityyppisiä joogaharjoitteita on toivottu. Ja kahvakuula, joka on meidän semmoinen suomalaisten suosikki, niin se me ollaan pidetty siellä valikoimassa, koska siellä on hirveän uskollinen sitten, niin kuin kävijäkunta. Mm. Mölkkyä odotellessa. No nimenomaan. Sä voit sitten tehdä semmoisen appin, missä virtuaalisesti pelataan mölkkyä. Mä lupaan osallistua. Kiitos. Sovellukseen liittyen tuolla oli vielä yksi kysymys, että ootteko harkinnut Windows-maailmaan menemistä? Sä puhuit Androidista, mutta mikä teidän kanta on tähän asiaan? No jos mä vaikka viittaan niihin resursseihin ja sanon, että nyt ei ehkä mennä sinne maailmaan sitten ainakaan tässä vaiheessa. Että kyllä me tehdään se, iOS on tehty nyt ja Android tehdään nyt, ja tällä hetkellä ihan rehellisesti ei ole suunnitelmia mennä sinne Windows-maailmaan. Mutta eihän sitä taas tiedä, tämä on yhtä oppia ja se voi muuttua. Juuri näin, musta oli mahtavaa, mitä sä sanoit tuossa, että virheiden kautta ollaan opittu, että Suomessa varmaan olisi muillakin opittavaa siitä, että saa tehdä virheitä ja oppia ja sitten mennä taas eteenpäin. No toivottavasti, ainakin ne kaikki varmaan, jotka digitaalisten palveluiden kanssa paljon on, niin se on oikeastaan enemmässä määrin tulee sinne. Se on oikeastaan ainoa tapa tehdä sitä digitaalista markkinointia, koska se on meille kaikille vielä aika uutta. Toivottavasti semmoinen kokeilukulttuuri ja virheiden tekemisen kulttuuri vähän valuu sitten ison kaikkiin yrityksiin. Mä uskon näin ihan vahvasti. Hyvä. Jos ei meillä ole muita kysymyksiä, niin me varmaan kiitetään Pia. Kiitos kovasti. Tämä oli tosi mielenkiintoista ja annetaan isot aplodit vielä. Kiitos.